Hei lapset, kattokaas tätä. Enkä kattele, mun silmät palaa. Hei, se on minun seksani ja minun pitää lähteä karkuun. Kuka tuo äiti on? Se on hirveys. Nolo, minut täysin pistänyt vähän enemmän vaatetta päälle kuin ihan napakin näksy. Minä en halua nähdä sinua. Siis jos sun napa näkyy. Hei, kattakaa! Lopeta! Mut kun tää on niin kiva olla tälleen niinku naked. Hei, mä en edes osta seurustelemaan sun kanssa, jos sä oot tollanen. Se on poikkinen. Okei. Tik-tak. Heräsin just. Miku, salkkarit ei tuu tänään. Hei, poitoveit, sun serkkus tuli kylään. Hei kaikki, mä oon tosi kans. Sun hiukset. Joo, eikö sä tekään muodostua, että sun hiukset on aina ollut aika ravat, mutta kato nyt tätä uutkusta, eli mä en juoksi jätynyt hätään. Hei, Miku. Tuus vähän tänne. Mun hiukset on ihan hirveät. Moi Miku, mä tulin teille meikkaamaan. No tule sisään, mä en kiinnosta. Sä olet niin sepö kaika. Mä oon aina tykännyt sun hiuksista, ne on tosi ihan pehmeä. Miku, teit asialle jotain. Kestä enää. No, nyt tuntuu kyllä tosi ihanalta, tai siis... En mä tiedä miksi, mutta... Hei, nyt Miku, me mennään meikkaamaan. Ei mä ikinä meikkaamaan. No, tässä on tästä vaikka vähän huulipunaa. Huh? Eiks mä oon nyt tosi kaunis, mä oon tosi Mitä? Miku, me äkkii pesee noin pois. Mikä mun alas on jalla? Satukirja mä tykkään. Moi Kaiko, mä tulin tänne esittelemään mun uutta kossipukua. Mä luin täällä satukirjan. Kato, kato, mä tanssin tässä sulle vähän, koska tässä on tosi mukava liikkuu. Ai, sulla on ihanat muodot, mä tykkään. Muodot. Vielä vähän pystyn. Mutta nyt meni hermat kyllä tuohon nokkaan. No, tässä on tällainen ping, pom, tom, tam, dom, down, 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 Ai, tosi näppejä pukuja. Haluatko mennä mulle jonkun? No mä lähden pois, tänne pois. Hei, mobiile. Toi ei ole kauhean kiva. Oho, se nyt putos. No, anna kun mä pistän sen takas. No niin, pidästä käyttää ylänä, en muu pistästä muuta. No, nyt hei, pysy vähän kauemmana, näin, hyvä, pistetty, kauniit sabrat sulla, no aika rumat. Anteeks toi pieni välikohtaus tossa, mutta mulla on niin hävetti, kun mulla on tällaiset pikkutissit, ja sit mä en halua, että sä näet niitä, ja tossa on Transformer, no mut hei, mä oon täällä, hei nyt mitään, hadaa! Tässä on mun uusi hossi, katso! Hei, tää on mun serkku, jos sä sitä aikaisemmin oon huomannut. Niinku se tuli me tänne. Mitä? Hyvin kauhean perku. Miksi mä oon tällasessa vaatteissa? No, anteeksi, kun se yritti estää ton kaiken. Se oli varmaan hirveen. Mä oon homo. Mulla on niin suuret poikki ja kaikkea. Mä oon ihan näppäämpi. Voi suoraan asusa vaan. Mä oon kannan ihan täydellisesti. Se on kledassa. Se on aina ollut se. Mitäs täällä kenehti tähän kuule? Eikö täällä mitään? Eikö? Mä kävelen kehvasti. Miksi sä kävelet noin oudosti? No kun mä kehvaan, niin kuin aina. Niinpä tietenkin. Blablabla.
Heitä on kivat paisemat. Kuka toi on? Perpo, tietsä. Ei, mä en ole perpo. Hei, voisi kokeilla taas tällaista. Boing. Hei, nainen.